Auto on korjattu. Jälleen. Mun auto. Tulimme ryöstämään teidät. Voitte joko antaa arvokkaat tavaranne vapaaehtoisesti, tai sitten otamme ne. Mitä minä juuri sanoin? Hyökkäykseen! Ei olisi kannattanut. Häipykää. Me palaamme vielä. Joudun korjaamaan taas kerran auton. Varastomme alkavat olemaan taas tyhjillään. Meidän täytyy lähteä hakemaan lisää varusteita. Olet oikeassa. Me voimme lähteä. Voinko mäkin tulla? Et. Panokset saattoivat loppua. Tää ei mene yhtään hyvin. Ei siis yhtään hyvin. Jatkuu.